Tervetuloa rakkaat urkumusiikin ystävät. Täällä ollaan Pispalan kirkon urkujen äärellä ja tarkoitus saada urkuihin hieman ilmaa kulkemaan. Vedäpäs Sanna siitä venttiilinupista. Mitä tapahtuu? Niin, millaista urkuja soittaa? Kertokaas. Jännää. Hauskaa. Tosi kivaa. Onko se vaikeeta? Vähän pitää kyllä reenata, mutta sit se onnistuu. Ja tässä kuulemme ihka-oikeiden kanttoreiden aitoa virrenveisuuta. Hei, hei, hei. Mitäs tämä tämmönen on? Sanna, laitapas vähän groovea. No okei. Vedetään hanat kaakkoon.